täällä on Kiviluma Tapio täältä Isolahdesta. Ronsun Taipaleen tieltä. Niin täällä on puita kaatunut aika paljon tähän tielle. Joo, ennen Isolahteen. Joo, tämähän on, eikö tämä on Muurameja? On. Joo, Muurameja, joo. Ja Ronsun Taipaleen. Isolahdesta kaupunkiin yritettiin, mutta oltiin tulossa, mutta ei enää pääse. Se on tielle kaatunut puita ja näyttää olevan, että nyt näyttäisi vähän tuuli hellittävä kyllä. Oli aika myräkkä. Siitä ei pääse nyt läpi varmaan. Joo, no niin, kyllä tämä tästä nyt, vaikka ei auton päälle kaadu, sehän tässä nyt on paha. Joo, no niin. Olisi vähän pesee. Taas. No mennään. Katsotaan vähän. Nyt kun ei enää tule niin kovaa, niin voidaan päästä. Sun pitää Petterille soittaa, kun me ollaan bussissa. Et sä pääse sinne. Pääsee siitä. Siitä kaatuu kohta päälle. Tuusta. Joo, ei pääse. Ei pääse, siellä on toinen. Ja tuolla on lisää, kato kaiken maailman. Kato, tuossa on noiden pihassa. Joo. Sanoisin, että soitit pelastuslaitokselle. Soitin pelastuslaitokselle, mutta tästä ei pääse tämän motissa varmaan. Joo. Joo, pitää vain katsoa ton sellaisella paikalla, ettei puut pääse tänne kaatuun auton päälle. Ai jaa. Joo, nyt pitää vain maltilla olla tässä. Kyllä ne lupasi ilmoittaa, mutta siellä on ruuhkaa. Onko talon päällä tuolla? Ota kuvasi. Mulla on video. Ei, se on kaatunut just tuonne väliin. No niin joo, me ollaan jäätiin Mottihin tänne. Täällä on puita kaatunut tässä Isolahden niin paljon, että me ei pääse takaisin kotiin eikä päästä alkas kaatumahan puuta niin perkeleesti. Ei jääty, just mä nyt on sellaisessa paikassa, että ei tuu päälle. Ei sitä tiedä, mutta näin, että tässä on puuta aika paljon tiellä. Nyt varmaan sellainen kymmenkunta täällä, eikä me päästä sinne siihen Roninmäkeen päin, ei päästä eikä päästä takaisin. Joo, ja taipuneita puita on helvetisti tuolla. Katkenneita. Joo, ja salamoi niin helvetisti. Joo. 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 No niin, no he. Jotenkin tuli sellainen mieleen, että nyt ei mennä merisulla. Sellainen oli, että voi tulla myrsky kova. Mulla oli sellainen tunne ja niin se tuli. Ja nyt mennään tällä Kaikki puheesta. Mitä? No
No niin. Ei. Mersussa sun vakuutus, tässä ei oo. Niin. Niin olisi, mä sitäkin ajattelin nimittäin siinä. Voi kaatua kyllä päällekin. Niin reunaan voi, ettei tuu lampusta. Kyllä siitä tulee vielä. Oi, täytyy panna pää matalaksi sitten. Nyt No tuli. nyt tuli. Ui. Ei onneksi yrittänyt enää. Vähän ei niinku menee tuonne. Toivottavasti tuo sähkölinja ei kaadu. Kato, tossa noin menee poikki. No niin. Et sä pääse tänne. Tuonne mä oon Tukostie. Täällä on puita joka puolella. Ja kaatuu koko ajan Kaatuu lisää. koko ajan lisää. Et sä pääse tänne. Tää on hurjaita touhua. Ei. Katso, tämä on Tukos kumpaankin. Ei me kävellä mihinkään, kun ne pystyy ulkona menemään. Tulee vettä ja lujaa tuulee. Ja puita kaatuu. Puita kaatuu. Se on vaarallista lähteä pihalle. Ei. Nyt ei onnistu mikään. Tule hakemaan. Petteri. Kävelkää. Joo, ei pystykään. Tämä penkki pitäisi vetää. Nyt tuli Turvavyöt. pois ottaa turvavyöt. Pitää. Kuinkahan meillä on kotona? Sitä mä perkele, kun olisi pitänyt jäädä kotiin. Kun mä oon siellä. Mä oon täällä ollut sitä jalasta. Ei kun tuonne. Kun mulle teki mieli sanoa, että eiköhän jäädä tänne, ettei lähde. Mutta me ei mitään voi sille, että jos sinne puita on kaatunut päälle, ollaanko me kotona vai ei. Ei, niin.